paine ja lämpötila jo melkoinen, reilusti yli 20. Tokion taivas oli tänä aamuna sininen, aurinko paistoi kuumasti. Mies lähtee vauhtiin, jälleen mustapäinen orbit, kädet koskettavat maata, mutta keihäs lentää pitkälle. Se lentää yli 85 metrin ja samalla syntyy myös uusi maailmanmestaruuskisojen ennätys. Roomassa se räty heitti 83-54, joka 88-48. Uusi upea ennätys, lähes 3 metrin parannus omaan ennätykseen, joten ne kuulumiset, mitkä suomalaiskeihäsheittäjien leiristä ovat kuuluneet, eivät ole olleet. Ja sitten onkin Sepon vuoro. Maailmanmestaruuden puolustaja, maailmanmestarimies Seppo Räty, toisessa yrityksessä ensimmäisessä 80,5 metriä. Silläkin ollaan jo vahvoilla, mutta Seppo varmistelee. 82 pitäisi mennä, riuska repäisy, korkea kaari ja lentää. Siellä se on. 87 metriä tuosta vaan. Kyllä suomalaisten keihäsmiesten osakkeet ovat korkealla, joskin nämä luovat paineita finaalia ajatellen. Olipahan nätti hipaisi. Kyllä nämä miehet kestävät paineita, minä uskon, sekä Kimmo että Seppo. 87.34. Sillä tavalla. Kaksi karsintoin pisintä heittoa, Kinnunen Räty. Keihäs lentää kuitenkin komeassa 88 metriin, mutta punainen lippu nousee. Ja Selesi näyttää, että hän ei koskenut kehon osillaan valkoiseen viivaan, eikä ollut sen yli. Mies on murheellinen, 76-26 on paras. No niin, Seppo. Te heititte Kimmon kanssa aika tasaväkisesti. Joo. Niinhän sä sanoit Sapporossa, että se Kimmo on aika kova. Mä sanoin, että sä heittänyt koko ajan pitemmälle täällä. Onko tämä pysyvä olotila? Kyllä se Kimmo opetas. Ja sinä kultaa? Voi olla. Minkälainen heitto tarvitaan huomenna finaalissa? Riippuu paljon Kimmo heittää. Sä oot ihan sitä mieltä, että tämä on suomalaisten kaksin kauppa, tämä kulta. No, voi olla hyvinkin todennäköistä. Sieltä Celes ja Backley lähtivät ulos finaalista. Mitä tuosta sanot? On ne hermot. Ja sinulla ne on? No ainakin vielä tänä päivänä. Toivotaan, että huomenna. Celesin protesti käsiteltiin, tuomaristo päätyi kuitenkin aivan oikeaan ratkaisuun, eli hylkäsi tämän suorituksen, joten Jan Celesiä ei nähdä keihäänheitä loppukilpailussa. Hän heitti hieman päälle 76 metrin hyväksyttävästi, ja tämä kolmas heitto, josta polemiikki syntyi, todettiin siis yliastutuksi heiton. Tässä Kimmo Kinnunen ensimmäisessä heitossaan ja lähtee rajuun vauhtiin. Askeleet, taktiaskeleet ja siitä no, lähtee heittoa. Se lähtee hyvin, erittäin hyvin lähtee ja tuonne 90 metriin. Kaikkien aikojen toiseksi paras heitto.
tällä keihäällä. Jos poika oli iloinen, niin kyllä oli isä myös täällä ja tehän sen myös näitte. Ja Tohmajärven mies on tulossa sieltä. Joten katsotaan kyllä. Ja jatketaan. Kyllä tuossa kun lentokoneessa... Seppo Räty lähtee vauhdinottoradan päähän. Mustakärkisellä orbitilla Kimmo heitti oman heittonsa. Ja Rädyllä on kirkas hopeakärkinen champion kädessään. Josta hän sanoi, että tällä keihällä hänellä on tekniikka paremmin hallussa. Vauhti on lähes puolet lyhyempi kuin Kimmolla ja sinne lähtee hieman liian pystyyn, mutta menee sekin yli 80 metrin 81 metriin. Niin Jorma Kinnunen, mitä mieltä olet tuosta Rädyn avauksesta? Tokio on kolmiloikka paikalle. Kimmo Kinnunen on suomalaisleirin paineita jo purkanut. Seppo Rädyllä vielä kolmas heitto tässä nyt lähtemässä putkeen. Nyt lähtee korkealle ja lähtee pitkälle. Tulee yli 85 metrin. Noin suurin piirtein 85 metriin. Mick Hillin 84.12 on nyt paperia, kun Seppo Räty mittauttaa kilpailun kolmanneksi pisimmän heiton. Kahdella sentillä ohi Mick Hillin. On siinä yritystä, kun Seppo keihänsä liikkeelle lähettää. Ja täällä studiossa Jorma on vihdoinkin päässyt yhteyteen tuonne Äänekoskelle. Siellä on vaimo puhelimessa ja Jorma on koko ajan sanonut, että tämä on perheen yhteinen saavutus. Tämä, että Kimmo joka tapauksessa menestyy tuolla, vaikka ottelu heittohan ei ole vielä päättynyt. No niin, onhan tuolla maljakoita? No on, maljakoita on. Niitä on 100. Siinä ei ole mitään pulmaa. No niin, no niin sanohan terveisiä. Sanotaan. Koittaa katsoa loppuun. Joo, katsotaan loppuun asti. No niin. Hei. Ja me menemme Tokioon katsomaan loppuun. Hill 4, 84.12. Einarsson 5. Ja nyt menee pitkälle keihäs. Nyt on Räty lähellä pudota pois mitalipallilta, kun Uuden-Seelannin Kevin Lovrow heittää yli 85 metriä näin silmämääräisesti. 84.24, joten Lovrow siirtyy 10 sentillä ohi Räty. Mutta nyt Rädyn heitto. Ja Seppo Räty on viimeisessä heitossaan tuolla vauhdinottoradan päässä. Keihäs nousee korkealle, tulee pitkälle, Suomeen! Tulee kultaa ja tulee hopeaa! Kaksoisvoitto. Hieno heitto! Siinä näytti jälleen Seppo Räty, että minkälaiset varat on suomalaisilla keihäsmiehillä. Siinä kalpenivat Uuden-Seelannin miehet ja neuvostoliittolaiset, kun Seppo Räty otti keihään varresta kiinni. Ompelupunos sai kyytiä. 88.12 ja Kimmo käy vielä tarkistamassa tuolla keihään alastulopaikalla, että missä oli merkki. Kaksoisvoitto keihään heitossa on tulossa Suomeen. Ja tulee! Keihäskilpailun ensimmäinen ja viimeinen heitto nostivat auringon hymyilemään suomalaisten kasvoille.